Onko ihmisellä sielu? Mitä tapahtuu, kun kuolemme? Voiko tulevaisuuteen nähdä ja voiko ajatuksen voimalla parantaa? Näitä kysymyksiä pohditaan usein uskonnon ja uskomusten pohjalta. Myös tiedemaailma tutkii nyt psyyken vaikutusta terveyteen. Jos tutkijoiden teoriat pitävät paikkansa, ihmisen käsitys itsestään muuttuu perusteellisesti. Useimmat pitävät sairastumista merkkinä siitä, että kehossa on jotain vikaa. Sairastunut haluaa parantua lääkkeiden tai leikkauksen avulla. 350 000 tanskalaista syö mielialalääkkeitä. Entä jos lääkkeet eivät auta? Mitä jos valtaosa sairauksista johtuukin sairaista ajatuksista eikä sairaasta kehosta? Voiko ajatuksen voimalla parantua tai tappaa itsensä? Vi ved, at vores tanker og vores følelser om os selv påvirker vores helbred. Miten ja missä määrin oma asenne vaikuttaa? Tätä tutkii John Brodersen. Vuonna 2007 julkaistiin tarina 26-vuotiaasta miehestä, joka osallistui uuden masennuslääkkeen kokeiluun. Hän oli käyttänyt lääkettä kuukauden ja ottanut sitä reseptin mukaan 1 päivässä. Da der så er gået den her måned, så har han et skænderi med sin kæreste. Det er åbenbart så alvorligt et skænderi, at han i en impulshandling, i en tilstand af affekt, meget ked af det. Så tager han 29 af de her tabletter på én gang. Heldigvis så søger han hjælp i skadestuen i nærheden af, hvor han bor. Så, kom ind. Hvad sker der? Kom ind her. Hey. Kom lidt tættere på. Hvad er der galt? Da han tropper op ind i skadestuen, så siger han til personalet der, at han er meget dårlig. Jeg har spist alle mine... Ja, du spiser nogle piller? Ja, hvad er det for nogle piller? Og han besvimer faktisk. Nu skal du høre en gang. Nu sætter vi lige sådan noget overvågning på. På det tidspunkt er hans blodtryk meget lavt. Det er 80/40, og hans puls den er 110. Matala verenpaine ja tiheä pulssi voivat viitata anafylaktiseen shokkiin, sisäiseen verenvuotoon tai myrkytykseen. Han er kraftigt påvirket, og det her det er en alvorlig tilstand. Jeg kan ikke rigtig se, der står noget medicin. Hvad er det for noget medicin? De gør ikke ondt, de her. Kasper, prøv lige at høre efter, hvad jeg siger. Hvad er det for noget medicin? Det ved du ikke? Nej. Du får lige sådan en her næsen. Det er bare noget frisk gift, ikke også? Du se, jeg lægger lige et drop på dig. Der kommer et prik. Og i løbet af de næste 4 timer, så får han faktisk 6 liter saltvand, og det er altså en ret stor mængde, som hos langt de fleste vil normalisere blodtrykket og pulsen. Det sker faktisk ikke. Jeg siger saturationen. 100 og blodtryk. Den 26-årige mand har stadigvæk et relativt lavt blodtryk og en relativt høj puls. Så det tyder virkelig på, at han er meget påvirket. Har du noget imod, at vi lige kontakter din læge for at høre, hvad det er for noget, du får? Efter de her 4 timer, hvor han så har fået 6 liter væske og blodtrykket og pulsen stadigvæk ikke er normaliseret, så vælger man at kontakte den ansvarlige læge for det videnskabelige forsøg, fordi så kan man få brudt koden og finde ud af, hvad er det for noget medicin, den her mand han får. Yllättävää kyllä, mies oli syönyt pelkkää lumelääkettä. Jeg har været inde og kigge, og han tilhører placebo-gruppen, så... Gør han det? Han ligger placebo? Det viser sig så, da man har brudt koden af den her 26-årige mand, at han får kalktabletter. I sådan nogle forsøg, for at man kan se, hvordan det virker, så får halvdelen noget, som er fuldstændig harmløst. Og du tilhører den gruppe, der har fået noget helt harmløst. Så de kapsler, du har taget, det er bare
noget kælk. Det går man så ind og meddeler ham, og i løbet af 15 minutter, så bliver hans blodtryk helt normalt, og hans puls bliver helt normal. Hvor han i begyndelsen er meget påvirket, både fysisk og psykisk, så bliver han sådan helt overrasket og glad og bliver helt rolig, efter han får at vide, at han har fået de her snylletabletter. Den her historie, den illustrerer med al tydelighed, at hvis vi har som mennesker en forventning om, at der skal ske noget negativt, hvis vi tror, at vi er syge, hvis vi tror, at vi får en aktiv behandling, at så påvirker det os. Det kan så påvirke os i en positiv retning og en negativ retning, og i det her tilfælde påvirker det jo patienten i en helt klar negativ retning. Vaikka tutkijat ovat jo pitkään tienneet lumen vaikutuksesta, eli siitä, että potilaan tila saattaa kohentua pelkillä kalkkitableteilla, ilmiötä on tutkittu hyvin vähän. Vuonna 1994 Denverissä testattiin kuitenkin uutta hoitomuotoa. 40 Parkinsonia sairastavalle tehtiin aivoleikkaus. They were really willing to put their brains on the line, so to speak, for a new treatment that might offer some hope. Cynthia McRae oli mukana jo kokeen suunnittelussa ja tutki myös leikkauksen vaikutuksia. Parkinsonin taudissa aivosolut eivät tuota tarpeeksi dopamiinia. Kokeessa aivoihin siirrettiin sikiösoluja siinä toivossa, että tämä kiihdyttäisi kehon omaa dopamiinin tuotantoa. Judy Haslett sairastui nuorena Parkinsonin tautiin ja aikaa myöten oireet pahenivat. Oh, I was violently dyskinetic. I could never tell whether I would go on or off on any given point in any day. I could be anything. I would be violently flailing around or unable to move completely, just stiff and screaming for lack of mobility. So I was coming to the stage where I wasn't going to be able to work. I was young, I was 40, and I was nervous. I wanted to stay alive and keep moving, and so I took the opportunity. I wanted an opportunity that would be drastic. I wanted to really have an improvement, so I took a chance. Sairaudestaan kärsivä Judy päätti osallistua kokeeseen. Monimutkaisessa leikkauksessa kalloon porattiin 4 reikää ja pitkien neulojen avulla aivoihin vietiin sikiösoluja paikallispuudutuksessa. Well, when I was in surgery, I felt them do something in my head, and it felt like they'd broken through the lining of my brain. Pian leikkauksen jälkeen Judy huomasi muutoksia itsessään. I could move. For one thing, I could walk somewhere trustworthily. I was eating, which I hadn't eaten normally for a couple of years. I began to sleep through the night. Ennen sairauden puhkeamista Judy oli ollut intohimoinen taitoluistelija. And I was able to skate. One night I went and I skated so well, and I thought, oh good, I'm back on the ice. Judy saattoi jatkaa rakasta harrastustaan. I hadn't been skating for 5 years. I hadn't been on a hike for 6 years. We'd just go on these little namby-pamby day hikes. Half a mile in, half a mile out. Judyn tila koheni silmissä ja vaikutti siltä, että uusi leikkaus oli tehonnut. Judy oli kuitenkin mukana kokeessa, jossa potilaat oli jaettu 2 ryhmään. Toiselle ryhmälle tehtiin oikea ja toiselle lumenleikkaus. When they were asked which surgery they received, nobody had a clue as to which surgery they really got. Totuus kerrottiin vasta reilun vuoden kuluttua leikkauksesta. Judy oli kuulunut placebo-ryhmään. Se tarkoitti, että kalloon oli porattu reikiä, mutta aivoihin ei ollut siirretty sikiösoluja. The opening sentence is, you have not had the surgery. They tell you right away, cold turkey. Monen muunkin lumenleikkauksen läpikäyneen vointi koheni merkittävästi. I think some people were completely stunned because they in fact were doing so much better. Ensi kertaa placebo-vaikutusta testattiin näin äärimmäisin keinoin ja totuuskin kerrottiin tavanomaista myöhemmin. This was probably one of the longest double blinds, certainly involving surgery, that has ever been. So that was something very unique.
Ryhmiä alettiin verrata toisiinsa 13 kuukauden kuluttua leikkauksesta. We first looked at what people actually got and didn't find many differences between those who got the transplant and those who got the sham surgery. Leikkauksen teho ei näyttänyt perustuvan sikiösoluihin. Cynthia päätti tarkastella ryhmiä uudestaan. Hän kysyi potilailta, mihin ryhmään he kuvittelivat kuuluneensa. Judy esimerkiksi luuli olleensa oikeassa leikkauksessa, vaikkei ollutkaan. Tutkijat yllättyivät tuloksista. Those were better, significantly better for those who thought they got the surgery than for those who thought they got the sham, no matter what surgery they really got. And that was incredibly striking and amazing. It's like, wow. I think because I wanted so badly to get well. I think I was wishing I could do things, and the wish created some energy that I was able to do something. And since I had been able to do nothing for so long, being able to do something was a big deal. This shows the mind-body connection. It's based on what people thought they got. They were a heck of a lot better on a number of measures, not only of self-report, but based on what doctors and nurses who were also blind at the surgery that people got, they were better on those measures. So that was what was so amazing. Judyn ja muiden kokeeseen osallistuneiden uskolla leikkaukseen oli siis parantava vaikutus. Everybody around me is supporting me to get better. If people were wanting me to go back to work, people were planning ahead. You know, I was planning ahead. And it was just the hope of the feelings. Kun Judy lakkasi uskomasta leikkauksen vaikutuksiin, oireet palasivat. Myöhemmin hänelle tehtiin oikea leikkaus ja hänen tilansa koheni jälleen. Parkinson-potilaille tehty koe herätti suurta kiinnostusta. Miten pelkkä usko myönteisiin tuloksiin voisi parantaa neurologisesti näinkin hankalan sairauden? Miten paljon lääkärin antama tieto vaikuttaa paranemiseen? Det er vigtigere, at man tror på, at man får en effektiv behandling, end at man rent faktisk får en effektiv behandling. Placebo-tutkijan mukaan tämä on yksi Parkinson-kokeen johtopäätöksistä. Leso halusi selvittää, miten paljon se, mitä lääkäri sanoo, vaikuttaa potilaan terveyteen. I det her forsøg, der udnytter man det forhold, at vi så småt er begyndt at vide, hvad er det for nogle faktorer, der kan give en placebo-effekt. Yhdessä kokeessa tutkittiin potilaita, joilla oli kipuja leikkauksen jälkeen. Heidät jaettiin 2 ryhmään. Toinen sai kipulääkettä automaattipumpulla, mutta ei tiennyt milloin. Hvad sker der, når folk får medicin, uden at de er klar over, at de får det? Toinen ryhmä sai lääkkeen lääkäriltä. Der prøver man at optimere patienternes oplevelse af, at de får en behandling. Jeg giver dig nu en stærk smertestillende medicin, som vi har god erfaring med. Kumpikin potilasryhmä arvioi itse lääkkeen tehoa. Så den faldet en del, synes jeg. Når det er lægen, der kommer hen og giver den smertestillende medicin, så falder patienternes smerte langt hurtigere, end hvis de bare får den infusionspumpe. Lääkärin puhe voi siis saada kivun hellittämään nopeammin. Voiko se myös pahentaa kipua? Tätä tutkittiin toisella kokeella, jossa potilaille annettiin vahvaa remifentanil-särkylääkettä, mutta lääkäri sanoikin kivun voivan lisääntyä. Det medicament, du får nu, det kan gå ind og forværre din smerte. Så det vi rent faktisk ser, det er, at deres smerte bliver forværret. Aivokäyristä tutkijat näkivät, että väite mahdollisesta kivusta vaikuttaa suoraan kipukokemukseen potilaan aivoissa. Vi kan se, at der er øget aktivitet i de områder af hjernen, der bearbejder smertefulde stimuli. Så det ser simpelthen ud til, at folks forventninger og deres negative tanker, at det i nogle tilfælde kan gå ind og hæmme den aktive effekt af behandlingen. Koe osoitti, että lääkärin sana voi jopa mitätöidä vahvan särkylääkkeen tehon. Ohjelman tekijät selvittivät, mitä aiheesta tiedetään Italiassa Torinon yliopistossa. Sometimes verbal suggestions are more important than the specific action of the drug. Fabrizio Benedetti on yksi maailman johtavista placebo-tutkijoista. Uusimpien kuvantamismenetelmien avulla hän tutkii, miten placebo vaikuttaa aivosoluihin. What
what you tell your patients produces some changes, some specific changes in the patient's brain. Denverin kokeilun innoittamana Benedetti alkoi tehdä uutta placebo-koetta Parkinson-potilailla. Parkinson-potilaat saavat yleensä dopamiinia sisältävää lääkettä, joka vähentää oireita. Benedettin kokeessa potilaat luulevat saavansa lääkettä, mutta kanyylistä tuleekin pelkkää suolavettä. You tell the patients now your motor performance is going to improve. Jos potilas vakuuttuu lääkärin sanomasta, aivoissa aktivoituvat aivan tietynlaiset hermosolut. You give fresh water or the usual sugar pill, and this is induced the release of dopamine. Dopamiini saa lihakset toimimaan normaalisti. After placebo administration, there is a striking decrease in the symptoms of Parkinson's disease. Eli sairaat aivosolut voi pelkän ajatuksen voimalla saada jälleen toimimaan kuten terveet. What is going on in your mind has a powerful influence on the immune system, on the endocrine system, and also on many other physiological functions of the body. Useissa kliinisissä kokeissa on todettu, että lumehoito tepsii moniin sairauksiin ainakin jotenkin. That's a quite amazing interaction between mind, complex mental activity and the body. Tutkimusten mukaan lumevaikutus on sitä tehokkaampi, mitä paremmin potilas saadaan uskomaan parantumiseen. Lääkäri on vakuuttavampi valkoisessa työtakissa. Tablettien määrä lisää niiden vakuuttavuutta. Yhdenväriset tabletit tehoavat paremmin kuin toiset. Rokote tuntuu uskottavammalta kuin pillerit, mutta parhaiten tehoaa leikkaus. Især ved operationer, der kan der være grund til at tro, at en del af effekten kan være en placeboeffekt, fordi at det tit er højt uddannede personer, der udfører operationerne, og der er tit meget store forventninger til de operationer. Det er virkelig et indgreb, der kræver meget og der koster meget. Lumeleikkauksia on tehty Parkinson-potilaiden lisäksi polvi- ja sydänvaivoista kärsiville. Usein placebo-ryhmän potilaat paranivat yhtä hyvin kuin ne, joille tehtiin oikea leikkaus. Altså folk, der arbejder stringent med placebo, vil sige, at mange operationer er måske bare en stor placeboeffekt. Ikävä kyllä on olemassa myös nocebo, pahennevaikutus. Se tarkoittaa, että kielteiset odotukset vaikuttavat yhtä tehokkaasti kehon soluihin kuin myönteisetkin. Näin kävi miehelle, joka otti yliannostuksen lumelääkettä. Hän luuli kuolevansa, minkä vuoksi keho reagoi. Tutkijoita kiinnostaa, minkälaisia vaikutuksia kielteisillä odotuksilla on. Sammen med Fabrizio Benedetti har vi lavet en større undersøgelse af noceboeffekter. Kokeita on tehty muun muassa uudella migreenilääkkeellä. Potilaille kerrottiin, että sillä voi olla sivuvaikutuksia. Så får de ved den milde behandling at vide, at du skal vide, at der kan være den bivirkning ved den her behandling, at du får lidt hovedpine. Hvorimod, hvis de bliver enrolleret i et forsøg med den meget stærke medicin, så kan de få at vide, at det her det kan føre til opkastning og spiseværing og svære mavesmerter. Myös placebo-ryhmäläisiä, jotka saivat kalkkitabletteja, varoitettiin sivuvaikutuksista. Dem, der var i den milde gruppe, havde milde bivirkninger. Dem, der var i den medium gruppe, havde medium bivirkninger. Og dem, der var i den svære gruppe, de havde svære bivirkninger. Så vi kan simpelthen se, at de her patienter, de har udviklet de bivirkninger, som de er blevet fortalt om, at der kan være en sandsynlighed for, at de udvirker. Så det er et eksempel på, at det, at man får nogle forventninger om, at der kan ske en forværring af ens tilstand, at det ser ud til rent faktisk at kan give en forværring af ens tilstand. Ajatuksen voima voi siis sairastuttaa. Miten vaarallisia kielteiset ajatukset voivat olla? Asiaa on tutkittu Rutgerin yliopistossa New Jerseyssä. There are people who are saying their health is very poor, and yet there's nothing wrong with them at all, and we've found people like that in our studies. Ellen Eidler on tehnyt itsearviointitutkimusta, jossa ihmisiä pyydetään arvioimaan terveyttään asteikolla 1–5. Siinä 1 kuvaa heikkoa ja 5 erinomaista. It turns out that in maybe over 100 studies now, beginning back in 1982, that people who rate their health as poor or fair are much more likely to die over a follow-up period when they're compared with people who say their health is excellent. It's a very surprising finding, but it's a very strong one, and there have been so many studies now. 2 yhtä terveestä henkilöstä elää siis pidempään se, joka pitää itseään terveempänä. Miten vaarallista tällainen kielteinen itsearviointi on muihin elämäntyyliin liittyviin haittatekijöihin verrattuna?
Even after you take account of their physical health status, their age and gender, and in addition to that, lifestyle behaviors like smoking or drinking or overweight or physical activity, yet the self-rated health, the simple answer to this question, has been a significant predictor of mortality above and beyond all of those things. Oman terveydentilan arvioiminen heikoksi on siis vaarallisempaa kuin ylipaino, juopottelu ja tupakointi. Myönteisesti terveydentilansa suhtautuvat näyttävät elävän 10 vuotta pidempään. If we look at the status of health in the world and disease and illness, we'll find this, that far less than 10% of illness has to do with the physical organic body. Lipton tutkii, mikä merkitys ihmisen tietoisuudella ja ajatuksilla on terveyteen. Your belief causes actions of the brain to secrete chemistry, which correspond to the belief. In other words, if I'm in love, I'm not releasing stress hormones, I'm releasing harmony and love hormones. So whatever I perceive, I release chemistry that matches that perception. And that chemistry changes my physiology and my genetics dynamically. So the point about it is this, then as I change my mind, I change my chemistry, which changes the fate of my cells. Now we have the direct connection between how did mind alter the fate of the cells. Placebon ja nocebon vaikutus perustuu siis siihen, että ajatukset vaikuttavat suoraan aivojen kemiaan ja sitä kautta koko kehoon. The mechanism, let's say, of a nocebo effect is simply this. I'm afraid that something's going to happen. So I'm in that moment of fear, I start releasing stress hormones. The stress hormones go into the blood and affect the cells of the body to change them from a growth into a protection posture, which changes the genetic activity, shuts down the immune system. Because when we're afraid and stress hormones are released in the body, we shut off the immune system to conserve energy, to run away. So the stress hormones shut off growth, and the stress hormones inhibit the immune function, and those two activities alone cause the system to be exposed to disease. Tämän vuoksi Lipton uskoo, että ajatuksen voima ohjaa geenejämme, eivätkä geenit meitä. It's the power of belief. It's not the power of positive belief or negative belief. It's the power of belief that overrides and controls the biology of the body. Jos placebon vaikutus voi olla näin vahva, millainen merkitys ottamillamme lääkkeillä sitten on? Pohjois-Englannissa Hallin yliopistossa työskentelee placebo-tutkija Irvin Kersh. Hänen tutkimustuloksensa hämmästyttävät monia. I was surprised to find how small, even in the published literature, the difference between drug and placebo was. Irvin Kersh on jo vuosia tutkinut mielialalääkkeiden lumevaikutusta. Hänen tutkijaryhmänsä kokoavassa analyysissä tutkittiin 47 6 eniten käytetyllä mielialalääkkeellä tehtyä kliinistä koetta. Tutkijat halusivat tietää, miten suuri lumevaikutus on. We found that the people who were given antidepressant drugs got better. That didn't surprise me. We found that people given placebos, dummy pills, pills with no active ingredient in it, they got better as well. And the difference, and this was the surprise, the difference was very, very small. It was so small that by official standards, it's not considered clinically significant or clinically meaningful at all. Analyysi osoitti, että 75% mielialalääkkeiden vaikutuksesta on lumetta. Tulos herätti huomiota. There is compelling evidence that more or less 75% of the effect is due to a placebo effect. Kersh sai selville, että mielialalääkkeillä oli tehty paljon kokeita, joita lääkeyhtiöt eivät olleet julkistaneet. Hän pyysi Yhdysvaltain lääkintöhallitukselta lupaa tutustua tutkimusta koskeviin asiakirjoihin. Saamiensa tietojen pohjalta hänen ryhmänsä teki uuden analyysin, joka osoitti, että lumevaikutus oli jopa 82%. If you look at the whole picture, including the unpublished studies, most of the studies do not show even a statistically significant difference between drug and placebo. Kershin analyysin lisäksi tutkimus vuodelta 2010 osoittaa, että pelkät lääkkeet tehoavat vain kaikkein vaikeimmin masentuneisiin potilaisiin, joita mielialalääkkeitä syövistä on vain noin 10%.
Tanskan lääkintöhallitus myöntää, että mielialalääkkeiden teho on vähäinen. Der er nogle undersøgelser, som viser, at placeboeffekten faktisk kan udgøre helt op til omkring 80%. Jens Heisterberg toimii asiantuntijana myös Euroopan lääkevirastossa, joka päättää uusien lääkkeiden hyväksymisestä. Der er så stor en indbygget fejlrate, når man laver undersøgelser over for placebo. Og man skal behandle et sted mellem 5 og 10 patienter, før man har en patient, som rent faktisk har haft en effekt, en markant effekt af lægemidler. Jos 350 000 mielialalääkettä syövästä tanskalaisesta vain joka 7. hyötyy hoidosta, noin 300 000 ei saa apua lääkkeestä. He voivat silti saada monenlaisia sivuoireita. There are a lot of significant side effects that these drugs can cause, including sexual dysfunction, headache, nausea, vomiting. Second is that getting off them can be difficult. Lääkintöhallitus myöntää, että kaikki kalliita lääkkeitä syövät eivät saa niistä apua, mutta sivuoireita kylläkin. Jeg synes, der er en fornuftig balance mellem den gevinst, der er, og de bivirkninger, der er. Det er jo ikke alle patienterne, som får bivirkninger. Så selvom det lyder meget, at man skal op på at behandle 5-10, før man får bare en, der har gavn af lægemidlet, jamen så må man jo sige, for den ene, der så bliver helbredt for sin depression, jamen der er omkostningen så, at der er 5, 6 eller 7, eller hvor mange det nu er, som skal behandles uden at få en rigtig god effekt. Mielialalääkkeet tehoavat, ihmisten olo paranee. Useimmat kuitenkin parantaa usko lääkkeeseen, ei itse lääke, väittää Kirsch. People spend a fortune on these drugs, and the problem is that they don't chemically make people better. There are alternatives, and one of the implications is that people ought to be not turning first to pills, but turning to alternative treatments that don't involve medications, that don't have side effects, that don't carry the risks that antidepressants carry with them. Kirschin mukaan mielialalääkkeille on 2 vaihtoehtoa. We know that physical exercise can help alleviate the symptoms of depression, and the side effects of exercise are excellent. And you might look for the kinds of psychotherapy, like cognitive behavior therapy, that have been shown to work and produce lasting results. Igennem en årrække, der har man set sjæl og legeme som værende adskilt. Og noget af det, man forsøger med placeboforskning, det er at prøve at forstå, hvordan hænger de her 2 sjæl og legeme sammen, og hvordan kan de bidrage til behandling. Hvis vi skal tænke placebo-nocebo-effekter ind i det, så vil det kræve, at vi vender bøtten på hovedet, og vi tænker helt anderledes. One of the main aspects is to induce and to trigger actually hope in the patient. We are dynamic and our lives change with our belief system. And if we know that and own that, then it says we are masters of our lives, not victims of our chemistry. Ajattelu siis vaikuttaa terveyteen ja sairauksiin. Sairaus, johon parhaiten pystymme itse vaikuttamaan ja joka on levinnyt laajimmalle yhteiskunnassamme, on stressi. Noin 430 000 tanskalaista kärsii vakavista stressioireista. Stressi on terveydelle äärimmäisen vaarallista. Se aiheuttaa jopa 1/4 sydänsairauksista. Sydänsairauksiin kuolee joka vuosi 1400 tanskalaista. Monen on vaikea vähentää työntekoa, mutta voiko stressiä vähentää itse? Herbert Benson tutkii Yhdysvalloissa henkisen tilan ja fyysisen terveyden yhteyttä. Stress is so pervasive in our worlds today, and it can affect our whole genetic picture. Herbert Bensonin perustamassa Mind Body Medicine instituutissa tutkitaan stressin vaikutuksia terveyteen. 60 to 90% of visits to doctors in the Western world are not due to a definable cause, but due to the actions of stress.
Stressi on alkukantaisen vaiston sanelema reaktio, joka valmistaa elimistöä taisteluun tai pakoon, vaikkapa pedon hyökätessä. Pelko vapauttaa stressihormoneja, pulssi kiihtyy, verenkierto sisäelimiin estyy, immuunijärjestelmä lamaantuu ja soluja tuhoutuu. Lopulta ihminen sairastuu. High blood pressure, anxiety, depression, insomnia, infertility, rheumatoid arthritis. 40 vuotta sitten Benson tutki meditatiivisia, uskonnollisia rituaaleja. Yllätyksekseen hän huomasi, että kaikissa oli jotain samaa. One was a repetition. That repetition could be a word, a sound, a prayer, a phrase, or a repetitive movement. The second is when other thoughts came to mind, you disregard them and come back to the repetition. And in every single culture of humankind that had a written history, these two steps were there. It was almost scary for me. Wherever we looked, they were there. Benson huomasi, että nämä kaksi asiaa saivat kehon reagoimaan yllättävästi. A set of physiologic changes came about that were exactly opposite to the stress or fight or flight response. Huomio oli vallankumouksellinen. Keholla oli siis stressin vastainen tila. Decreased blood pressure, decreased heart rate, decreased rate of breathing, decreased metabolism. Benson puhuu rentoustilasta. Sen saavuttaa sekä uskonnollisessa että ei-uskonnollisessa meditaatiossa. Voiko mielen tyhjentäminen vaikuttaa niin paljon kehoon? Benson alkoi vuonna 2008 ensimmäisenä maailmassa tutkia, voiko meditaatiolla aktivoida geenejä. We measured the activity of or expression of all 50,000 genes. He vertasivat 3 ryhmää, joista yksi oli meditoinut monta vuotta, toinen 2 kuukautta ja 3 ei koskaan. Tutkimustulos yllätti. Vuosia meditoineilla tapahtui muutoksia 2200 geenin aktiivisuudessa. Bensonin mukaan nuo geenit vähentävät stressiä, torjuvat tulehduksia ja hidastavat vanhenemista. Meditointi ei siis ole humpuukia. Se aktivoi perimäämme. Any conceived of separation of mind and body was shown to be inaccurate. Vielä yllättävämpää oli se, että 2 kuukautta meditoinneillakin 1561 geeniä lisäsi aktiivisuuttaan. Löytö kertoo siitä, että ajatuksen voima näkyy nopeasti geenien toiminnassa. We have the capacity to use our minds to check the very building blocks, the fundamental building blocks of our body, the RNA and the DNA. Voiko lyhyt meditointi saada aikaan suuren muutoksen? Tätä valotti tutkimus eräällä työpaikalla Kööpenhaminassa. Tarkoitus oli selvittää, voiko stressiä vähentää meditoimalla päivittäin 10 minuuttia. Mindfulness, det giver os evnen til lige at træde et skridt tilbage fra vores normale reaktion, vores normale måde at se tingene på. Rasmus Hougaard opettaa yrityksille ei-tunnustuksellista mindfulness-meditaatiomuotoa. Jeg vil forvente, at de får en større glæde, mindre stress, større sociale eller bedre sociale relationer. Enemmän iloa ja vähemmän stressiä. Juuri sitä kaipasi Maja Mørk, jolla oli vaikeuksia yhdistää työ- ja perhe-elämä. Jeg har et barn på 1 år, som ikke sover særlig godt om natten, så jeg er generelt ikke udhvilet. Jeg sover alt for lidt. Maijaa harmitti eniten, ettei hänellä riittänyt voimia tyttärelleen. Jeg lægger rigtig meget af min energi på arbejde, og når jeg så kommer hjem og hele det der ræs med at få hentet og aftensmad og spise og bade og sådan, ikke? Der ville det også være rart at kunne komme hjem og have energi til at være sammen med min datter, som jeg jo glæder mig til at være sammen med, i stedet for at være lidt sådan udslidt æblegrød der klokken 5, ikke? Maija ei uskonut pystyvänsä meditoimaan. Jeg er rigtig dårlig til at meditere. Jeg overvinde tankerne. 41 työntekijää täytti ensin kaavakkeen, jolla arvioitiin stressitasoa. 2 kuukauden päästä tutkittiin, miten testi oli vaikuttanut. Oliko työpaikan stressitaso laskenut ja huomasiko Maija mitään eroa? Tiedetään, että meditaatio aktivoi geenejä, mutta vaikuttaako se jotenkin myös aivoihin?
Hvis man kigger på to grupper, en gruppe, der har mediteret, og en gruppe, der ikke har mediteret, hvor i hjernen vil de så være forskellige? Biolääketieteen insinööri Peter Westergaard ja antropologi Andreas Röpstorff tutkivat, voiko meditoinnin vaikutuksia mitata aivoista. Pludselig sker der nogle utrolig mystiske sammenkoblinger mellem det, der tidligere hed metafysik og det, der hed videnskab. Uusimpien aivokuvantamismenetelmien avulla he tutkivat sitä, muuttaako meditaatio jotakin aivoissa. Første gang man laver sådan en undersøgelse, så er man på godt og ondt lidt på en sådan fiskeekspedition eller en sommerfugltur. Vi ved ikke rigtig, hvad vi skal lede efter. Tutkijat vertasivat kahta ryhmää. Toiset eivät olleet koskaan meditoineet ja toiset olivat vuosia asuneet ja meditoineet eräänlaisessa nykyaikaisessa luostarissa. På de her billeder prøver vi så at køre fra toppen af hovedet og så ned igennem. Tutkijoiden hämmästykseksi tuloksia saatiin heti. Meditoineiden aivot poikkeavat muista kahdella tavalla. Der er øget densitet af grå substans i hjernen i to områder. Det ene område det er frontalt, og det andet område var i hjernestammen. Otsalohkon muutoksilla voi olla vaikutusta huomiokyvyn parantumiseen. Med hensyn til stress og sådan noget, så er det område interessant. Toinen alue, aivorunko, ohjaa sydäntä, hengitystä ja vastustuskykyämme sairauksia vastaan. Og det interessante ved det område er jo, at det så meget matcher de fund, som man har gjort tidligere, om at der er ændring i blodtryk, i hjerterytme, i åndedrætsfrekvens og også ændringer i vores immunforsvar. Det kunne være en mulig mekanisme for de stressreducerende effekter, som der er set i visse meditationsformer. Meditaatio aiheuttaa siis muutoksia kehossa ja aivoissa. John Kabat-Zinin mukaan se voi jopa parantaa sairaan. Zin on perehtynyt ei-vakaumukselliseen meditaatioon, josta myös mindfulness-testissä oli kyse. Stress actually can take years off our life. We've always known that, but now there's scientific evidence for it. Kabat-Zin on 70-luvulta lähtien tarjonnut tutkimuksensa puitteissa tuhansille sairaalapotilaille meditaatiokurssia lääkehoidon sijaan. Meditaatiosta ovat hyötyneet etenkin psoriasista sairastavat. We took people with moderate to severe psoriasis, and there's no cure for it, but there are treatments for it. Psoriasista hoidetaan muun muassa ultraviolettivalolla. Kokeessaan Kabat-Zin jakoi potilaat kahteen ryhmään. Toinen sai vain valohoitoa ja toinen valohoitoa mindfulness-meditaation yhteydessä. And what we found was that the meditators' skin cleared 4 times as fast as the non-meditators. Ajatusten keskittäminen vaikutti siis suoraan ihosolujen jakautumiseen. This mental phenomenon that has to do with paying attention on purpose in the present moment that is actually influencing your biology in ways that promote healing. I find that to be absolutely extraordinary. So much so I didn't believe it the first time we did it. I had to repeat the study to convince myself that it was really true. Myös Herbert Bensonin mukaan stressioireet voidaan poistaa yksinkertaisilla mielikuvaharjoituksilla. Virtually every disease has a component of stress. In some it's 100%, like tension headache. In others it's 50%, and breathe slowly. Bensonin tutkimuslaitoksessa hoidetaan rentoutusmeditaatiolla monenlaisia sairauksia. Yksi potilaista on lapsettomuudesta kärsivä Deidre. And for me it's manifested in not sleeping and stress. About 50% of our patients with infertility become pregnant. We have scientifically proven that mind can affect the body and should be added in revolutionary fashion to our fantastic drugs and our surgeries. But start thinking you're Meditaation lisäksi ihmisellä itsellään on yksi vahva ase sairauksia vastaan, mielikuvat. 24-vuotias Christian päätti osallistua sairautensa hoitoon. Det startede i 2006, hvor jeg fandt sådan en knop om bag mit øre. Christianilla todettiin hengenvaarallinen synnynnäinen melanooma, jota on hoidettu leikkauksin ja kemoterapialla.
Hän päätti kokeilla, voiko mielikuvion avulla päästä lääkkeistä ja sivuoireista. Visualisering, det er jo, at man arbejder med sine mentale forestillingsbilleder. Psykologian tohtori Maja O'Connor työskentelee Aarhusin yliopistossa. Det vi arbejder med her, det er at forestille sig ens immunforsvar, bekæmpe de ting, der ikke skal være der. I det tilfælde her, så er det jo kraftceller, der deler sig. Læg nu mærke til åndedrættet. Jeg tænkte, det var underligt først, men altså, efter jeg snakkede med hende, så synes jeg, jamen, så virker det da logisk nok. Testeissä on todettu, että tietyn kehon osan ajatteleminen alkaa heti vaikuttaa kyseiseen kohtaan. Man har set, at krop og psyke spiller sammen på mange forskellige måder. For eksempel så ved man, at når man beder en patient om at tænke på, at han eller hun dypper hånden ned i koldt vand, at så sænkes temperaturen i hudoverfladen faktisk. Vores tanker og vores følelser er knyttet sammen med vores krop og kan påvirke forskellige kropslige biologiske processer. Professori Bobby Zakarie Aarhusin yliopistosta tutkii mielikuvaharjoittelua. Hänen ryhmänsä on selvittänyt mielikuvien vaikutusta auringossa palamiseen. Vi udsatte folk for UV-bestråling på en kontrolleret façon. Det er ligesom at være ude i solen, ikke? Det bliver man jo forbrændt og rød af. Og så belyste vi både den ene arm og den anden arm, og så bad vi folk om at forestille sig en isterning, der kølede det hele ned. I den ene arm og i den anden, der skulle de forestille sig, der blev varmt, og det var meget aktivt. Og der var faktisk en forskel i, hvor forbrændte de blev. Mielikuvat siis suojelivat toista kättä palamiselta. Ajatuksilla voi olla vaikutusta jopa koko immuunijärjestelmään. Der er et kommunikationsapparat, som gør, at hjernen og immunsystemet kan kommunikere med hinanden. Mielikuvaharjoituksessa potilas voi vaikkapa kuvitella, miten avustajasolut syövät sairaan kudoksen pois. Du forestiller dig, at dit immunforsvar bekæmper ting, der ikke skal være der. Her er det jo selvfølgelig i forhold til din kræftsygdom. Visualisointi näyttää aktivoivan syöpäsoluja vastaan taistelevia luonnollisia tappajasoluja, eli niin kutsuttuja NK-soluja. Man fandt ud af, at visualiseringstræning faktisk styrkede immunforsvarets funktion, og det er ved at måle på antallet af naturlige dræbercellers aktivitet for eksempel. Koe perustuu teoriaan, jonka mukaan visualisoinnin ja meditaation yhdistelmä antaa Christianin kaltaisille voimia taistella syöpää vastaan. Altså, det er jo ikke kun lægeren, der skal hjælpe en, det er jo også en selv. Fordi jeg tror ikke på, at man bare kan læne sig tilbage og lade dem gøre for en. Så tror jeg slet ikke, behandlingen vil hjælpe. Jeg tror simpelthen, at man selv skal være med. Vielä ei tiedetä, auttoivatko lääkkeet, visualisointi vai niiden yhdistelmä, mutta Christian ei ole enää hengenvaarassa. Yksi Maksan syöpäkyhmyistä on kadonnut ja 2 muuta ovat kutistuneet. Christian uskoo, että hänen panoksellaan oli suuri merkitys. Jeg tror på det godt kan hjælpe, når man selv har hovedet med. Der har gjort underværker for mig. Indvirker positivt på dit helbred hele tiden. Kahden kuukauden meditaatiotesti Maijan työpaikalla on ohi. Oliko 10 minuutin päivittäisestä meditoinnista hyötyä? Jeg er vildt overrasket over, at der er sket så meget, og at det har så store positive konsekvenser så hurtigt. Maija tunsi olonsa rennommaksi ja selvisi paremmin stressitilanteista. Mindfulness har hjulpet på den måde, at jeg ikke er i min følelsesvold lige så meget, at jeg reagerer på en langt mere hensigtsfuld måde. Der er ingen tvivl om, at de sidste par måneder har været væsentligt mere afslappet herhjemme. Så er blevet lettere snakken. Maja har helt sikkert været væsentligt gladere på det sidste, end hun har været tidligere. Generelt har jeg en følelse af, at jeg ikke er lige så stressbar. Eikä Maija ollut ainoa. Så har vi jo så analyseret resultaterne, og de er faktisk meget positive. Kaikkien koehenkilöiden stressitaso tutkittiin ennen ja jälkeen meditaatiotestin. Selvopfattet stress er faldet signifikant i gruppen, som har fået kurset, på trods af, at folk faktisk kun har brugt i gennemsnit 55 minutter om ugen. Verrokkiryhmässä, joka ei ollut meditoinut, ei havaittu merkittäviä stressitason muutoksia. De 8 uger har været nok til, at der har sket sådan et stort skift i min væremåde og min tankemåde og i mit følelsesliv, som jeg tror er noget varigt.
Kiistanalaisempi tapa vapauttaa mielen salatut voimat on huumausaineiden käyttö. 60-luvulla monissa tutkimuksissa todettiin, että ne saattavat helpottaa joidenkin tautien oireita. Lisääntynyt liikakäyttö johti kuitenkin kieltoihin. Tutkijat ovat alkaneet taas selvittää kiellettyjen aineiden terapeuttisia vaikutuksia. Käänteen tekevässä tutkimuksessa oli mukana myös Michael Bledsoe. Kesällä 2007 Bledsoe partioi Irakissa Anbarin provinssissa ja pääsi kapinallisten kannoille. We gave chase to them. They had an IED already dug underneath the road. A Russian anti-tank mine tunneled in underneath the road, so there's no way you could see it. And as soon as we drove over, they detonated on my vehicle and shot me and another guy about 15 feet up. The vehicle went about 15 feet up in the air. It broke my back and both of my feet. The vehicle was on fire. Hengenvaarallisesti loukkaantuneet ja alaruumistaan halvaantuneet miehet viruivat palavassa autossa. I was the passenger right here. My friend was the driver. I just prepared for the attack and crawled away from the vehicle with my elbows because my legs no longer worked. That trauma to the spinal cord makes it where your legs don't function. So all I could do is just drag my legs behind me. Apujoukot saapuivat ja Michael jäi henkiin. Pitkän kuntoutuksen jälkeen hän palasi USA:han. Fyysisesti hän toipui, mutta psyykkisesti ei. I was withdrawn, didn't want to leave out of the house, didn't want to talk to anyone. Nightmares. Definitely had post-traumatic stress disorder immediately. The recurrent nightmares of the blast, you feel it, you relive it again and again. It's pretty much fear, extreme fear that one feels when he relives those things. Michael kokeili psykoterapiaa, mutta se ei auttanut. Hän oli sulkeutunut ja äärettömän vihainen. I really did want to get back and kill some insurgents after that. I couldn't make a living anymore. Nightmares. I definitely was agitated, highly angry. You know, definitely left me in not such a good position. I was really suffering. PTSD eli traumaperäinen stressihäiriö havaittiin ensimmäisen kerran Vietnamin sodan veteraaneilla. Teorian mukaan se voi puhjeta, jos järkytys on liian suuri käsiteltäväksi. Aivot tallentavat tapahtuman. Kun jokin muistuttaa siitä, pelkokeskukseen lähtee viesti ja koko keho elää trauman uudelleen. Every time I relived it, I had a hot, my body was sweating and trembling a bit. I had the feeling of it happening. Michaelin pelon voi aktivoida jopa roskakadulla. What you look for in a rock is pieces of trash on the road. Maybe a cup like this with a wire here and a wire here. If you run over that cup, it makes the connection, completes the circuit. So any piece of trash on the road, it is a matter of life or death. When you come back to America and you hit the roads, it is amazing how you are still in that pattern and you still will notice any little piece of disturbance, especially on the road, but even disturbance oil off to the side of the road. Tutkimusten mukaan lähes joka 5. kotiin palaava sotilas sairastuu traumaperäiseen stressihäiriöön. Many more soldiers from Vietnam have died from suicide than the 50,000 that died in combat. PTSD has a high mortality rate. Michael Mithoefer tutkii traumaperäistä stressihäiriötä. Soldiers are killing themselves. This is a very dangerous, not only debilitating condition, but a very dangerous condition. Kriisipsykologit arvioivat, että yli 200 000 tanskalaissotilasta kärsii PTSDstä. Moni on ollut komennuksella kriisipesäkkeessä. Langt de fleste af de veteraner, jeg har at gøre med, de har diagnosen PTSD, posttraumatisk stress. Yvonne Tönneseen työskentelee kroonisesti sairaiden sotilaiden tukijärjestössä.
Häntä turhauttaa se, ettei sotilaille löydy apua. Altså ud af livlinens gruppe på 337, der er det kun 38, der ikke har forsøgt at tage deres eget liv. Häiriö voi puhjeta myös raiskauksen, onnettomuuden ja pahoinpitelyn uhreille, eikä kaikkia voi parantaa. Even if people get treatment, somewhere between 25, which I think is optimistic, and 50%, which I think is more like it, of people do not respond even when they get specific treatment for PTSD in research studies. Terapia ei auta kaikkia, koska trauma voi olla niin syvä, että alitajunta estää sen käsittelyn. The obstacles tend to involve too much fear, so that they're overcome by emotions and they either can't reprocess it or aren't willing to, or it gets re-traumatizing because it's so painful. Mithoefer keksi, että kun pelko poistetaan, traumaa pystytään käsittelemään. Pelon voi poistaa kielletyn ekstaasin avulla. Se vaimentaa aivojen pelkokeskukseen lähteviä viestejä. There was therapeutic use before it became illegal in 1985. Basically what MDMA seems to do is to bring people into a zone of arousal that's optimal. They're neither over-aroused, over-flooded with emotions, nor are they cut off from emotions. Vuosien paperisodan jälkeen Mithoefer sai luvan tehdä ekstaasikokeen 20 potilaalla, joihin PTSD-hoito ei tehonnut. Ryhmään kuului Michael Bledsoe. The ecstasy was taken in basically in their room, in a room at his office with a library and a kind of a small bed that you could lay back on, and you wear a mask over your eyes, partially to shut out the external world, so you can focus on interior thoughts and emotions. Kun ekstaasi alkoi vaikuttaa, Michaelin pelot hälvenivät. Terapeutit pyysivät häntä palaamaan onnettomuushetkeen. Yhtäkkiä Michael pystyi käsittelemään traumaansa. As soon as you take the ecstasy, you're calmly able to revisit the exact scenario when it happened, whereas the mind would be quite avoidant. You really don't want to go back there to right when you got blown up and right when everyone is screaming and right when everyone is shooting. It allows you to calmly and objectively go back to that scene, relive it, analyze it. I had an incredible urge to speak a lot. A lot of things came up and came out and felt very calm and felt good. I think it allows the mind to re-sift through it without the feeling of the horrid fear emotion. Really I was crying, and a lot of it was the realization that I should be very happy that I am in one piece and that I am alive. Myönteisten tunteiden kautta kohdattua traumaa käsittelee aivojen etuosa. Silloin pelkokeskus ei aktivoidu eikä ahdistus estä asian ajattelemista. People can have a few hours in that zone. They can make tremendous therapy and progress in therapy. Michael Bledsoen kaikki traumaoireet hävisivät jo ensimmäisessä 3 ekstaasiterapiaistunnosta. Really, after the first session, I was just back on top of the world. I was out the next day, taking a walk, noticing the birds, talking to the girls. The extroversion. The nightmares totally ceased. I did not have another nightmare after that. It was as if the demon was released. Sama tapahtui valtaosalle koehenkilöistä. 20 potilaasta 16 pääsi traumaoireistaan. 3,5 vuoden päästä he olivat yhä terveitä. We had very encouraging results. In the MDMA group, we had a very dramatic drop in symptoms, and most of the people in the MDMA group no longer met criteria for PTSD. I absolutely think this treatment can save lives. Several people in our study told us that they don't think they'd be alive now if they hadn't had this. After having lots of other therapy, they were kind of at the end of their ropes. Tanskalainen ekstaasitutkija David Eritsö pitää Mithoeferin koetta mielenkiintoisena. Det ser egentlig meget fornuftigt ud, og det ser faktisk også ud som om det har en terapeutisk effekt, der er værd at bide mærke i. Ekstaasi kiellettiin, koska sen pelättiin vahingoittavan aivoja. Tuoreiden tutkimusten valossa Eritsö ei kuitenkaan usko, että sen lyhytaikainen käyttö aiheuttaisi haittaa.
Det ser ud som om, at det kan tages under kontrolleret forhold sikkert. Det vil sige, uden at der egentlig sker noget farligt. Eritsoin mielestä tutkimus on vielä liian suppea, että hoitomuoto voisi saada virallista hyväksyntää. Det vil jeg i hvert fald gerne se i nogle større studier, før jeg er fuldstændig overbevist. Men det er ikke det samme som at sige, at jeg slet ikke tror på, at det har en plads. Det skal undersøges, det er interessant. Ekstaasihoitoa testataan jo 5 maassa, lähinnä sotaveteraaneilla. Michael ei ole ottanut ekstaasia hoitojakson jälkeen. Hän on hyvässä kunnossa ja työkykyinen. MDMA gave me back my life. It it helped me move past the incident, and I'm very happy to be alive now, eating these organic peaches. Kehoa pidetään usein koneena, jota voi korjata vain lääkkein ja leikkauksin. Meissä itsessämme piilee kuitenkin parantavia voimia, joiden avulla voimme säästyä kivulta ja sairauksilta ja yhteiskuntarahanmenolta. Mielen salattuja voimia pitää oppia käyttämään perinteisten lääkkeiden rinnalla, sanovat tutkijat. We have to teach our young people early in life the power of the mind. There's great potential in tapping into the other layers of our consciousness. There's a healing intelligence in our psyche. What human beings are capable of doing when they put aside all the doing and drop into being is mind-boggling. It's staggering. Torstaisin teema selvittää mielen salaisuuksia. Tajunta ja muisti on myöskin hyvin läheisessä tekemisissä toistensa kanssa. Ja tiededokumentissa telepatiaa. Torstai-iltana teemalla. Levänluhdan suohaudasta löydettiin 100 vainajan jäännökset. Mitä 1400 vuotta vanhojen luiden alkuperästä selviää? Levänluhdan kadonnut kansa. Perjantai-iltana. I'm going where the sun keeps shining through the pouring rain, and skipping over the ocean like a stone. Muutama päivä syyskuussa, perjantaina teemalla. Maineikkaan Metropolitan Operan tuoreita tuotantoja nyt teemalla. Ensimmäisenä nähdään runsaasti kiitosta kerännyt Carmen. Lauantai-iltana teemalla. Iiro irti seuraavassa jaksossa. Minulta, sinulle, sinulta, minulle. Iiro tapaa ihailemansa Karita Mattilan. On monia suuria, mutta Karita on ylittämätön. Kisapäivä saaristossa huipentuu hieman erilaisen konserttiin. Iiro irti sunnuntaina teemalla. Tämä on loppuelämäni ensimmäinen päivä. Tervetuloa Musiikkitaloon. Ylen kanavilla syyskuussa. Apokalyptika suorana Yle X-areenassa. Loistava Karen Buur laulaa Kaija Saariahoa. Kaikki Radion sinfoniaorkesterin konsertit suorana Radio Yhdessä. Kaikki Musiikkitalosta osoitteessa yle.fi/klassinen. Nyt jatkuvat Louis Theroux-sarjan uusinnat. Tässä ohjelmassa matkaileva toimittaja tapaa Pittsburghin psykiatrisen sairaalan lapsipotilaita USAssa sekä lasten vanhempia. Theroux joutuu ihmettelemään, lääkitäänkö näitä lapsia todella mielenterveysongelmien vai pelkän luonteen laadun takia. Onko lasten psykiatriasta tulossa eräänlaista ihmismielen kosmeettista kirurgiaa?